Tällä videolla opiskelemme piirtämään suoran kuvaajan. Nyt tehtävänä on, että merkitse pisteet koordinaatistoon ja piirrä suora. Eli täällä taulukossa on koordinaatit. Täällä on X-koordinaatit ja täällä on Y-koordinaatit. Nyt ensimmäinen on X-koordinaatti on 0 ja Y-koordinaatti on 1. Lähdetään täältä keskeltä liikkeelle. Nyt X on 0. Ei mennä oikealle, ei mennä vasemmalle, vaan ollaan tässä nollassa. Y-koordinaatti oli 1, eli mennään 1 ylöspäin. Eli tähän kohtaan siihen piirretään ensimmäinen piste. Toinen piste on X-koordinaatti on 1, Y-koordinaatti on 2. Eli mennään täältä X-akselilla kohtaa 1. Ja siitä 2 ylöspäin, eli tuohon kohtaan. Siihen piirretään toinen piste. Sitten kolmas on X-koordinaatti on 2, Y-koordinaatti on 3. X-akseliltä etetään 2 ja Y-akseliltä 3. Ja sinne piirretään piste. Nyt meillä on 3 pistettä. Voidaan piirtää suora. Eli ota viivotin, laita viivotin niin, että pystyt piirtämään suoran, mikä menee nätisti näiden kaikkien 3 pisteen kautta. Ja muista, että suora ei lopu pisteeseen, vaan suora jatkuu kummassakin päässä. Onko tämä nouseva vai laskeva suora? Aloita täältä vasemmasta reunasta. Lähde menemään sitä suoraa pitkin. Menetkö sinä ylöspäin vai alaspäin? Nousetko vai lasketko? Nyt minä menen ylöspäin, eli suora nousee, eli on nouseva suora. Esimerkki 2. Taas merkitse pisteet koordinaatisto ja piirrä suora. No nyt täällä onkin tyhjä taulukko, ei ole vielä pisteitä. Eli sinun täytyy itse keksiä pisteet. Eli kun on tyhjä taulukko, voit itse valita, mitkä pisteet keksit. Yleensä sinun kannattaa laittaa pieniä lukuja, koska täällä koordinaatistossa näkyy pieniä lukuja. Jos sinä laitat tänne 100, niin sinun paperi ei riitä. Ja sitten kun olet laittanut sinne ne X-koordinaatit, niin sen jälkeen sinun täytyy laskea Y-koordinaatit. Eli tapahtuu niin, että täällä on se lauseke, eli Y on miinus x plus 4, niin laitat x paikalle x arvo, sitten lasket miinus 0 plus 4 on 4. Seuraavaksi x on 1, joten miinus 1 plus 4 on 3. Sitten x on 2, eli miinus 2 plus 4 on 2. Nyt on koordinaatit. Eli täällä x on 0 ja y on 4. Eli täällä x on 0 ja y on 4. Eli tänne tuli ensimmäinen piste. X on 1, y on 3. Täältä x on 1, y on 3. X on 2, y on 2. Täältä x on 2, y on 2. Nyt taas on 3 pistettä. Sen jälkeen voidaan piirtää suora ja laita taas viivotin niin, että saat piirrettyä suoran, mikä menee nätisti kaikkien 3 pisteen kautta. Ja muista, että suora jatkuu ylöspäin ja suora jatkuu alaspäin. Onko nouseva vai laskeva suora? Taas mene vasempaan reunaan. Katso, mennäänkö alaspäin vai mennäänkö ylöspäin. Nyt mennään alaspäin
silloin on laskeva suora. Mutta muista, että aloita vasemmasta reunasta.